Joo. Varro, siellä on äijä. Siinä tynnyrissä on äijä. Se ampuu mun tyköisellä. Ai oli. Ei ollut se. Oliko se enää? Ampuu mut heavy pistolin takana. Moi. Aivan sinä. Vittu, on mä olin molemmat tipahti siihen. Se koko paskallus, kyllä. Melkein tekis mieli rampoa. Se tietää kyllä lopputuloksi, johon minä en halua tähdätä. Ai perhana. Okei, se tyyppi lentää aika hienosti. Se oli tossa tahtamassa mua ammusta vain, kun se näppäin, kun yritin apua päähän. Niin äijä lähti lentämään. Sekin vähän silleen bugiin. Se oli hieno. Se oli erittäin. Ja tuommoinen rymalu. Okei, mä tän tällä kertaa vaihdoin mihin tätä kautta olemassa ovella. Voi perhana kololla tai. Räyh. Siellä on äijä. Jaa. Ai säkin kuulet siihen samaan. Eijää. Näytin kättäni ja sitten ampumaan käteen niin vittu äijänilaa siihen. Sottako niin paljon, että olisi joku sydän kohtaus. Vittu on melkein vittu pisho. Meillä on he kuule hyvät tiimiläiset. Nää meidän kaks tää onnetut apuri. Mä nyt ei oikein tiedä mitä tässä tekee. Jep. Climbi on puttu. Joo, mä mietin kai sen, että no nyt teki. No niin, olihan siinä kiitos. Ai. Sitten niin. Sieltä tuli ihan arvot mennä. Ammu se helikopteri. Kohta lähtiskin. Minus tonni XP. Mitä fiil? Nyt hei. Hyvä vaan raja meni jo. Tää alkaa oikeesti kyllä keukkumaan tai tämmönen. Mut sulta meni se edelläkäkä jo. Ai. Ku. Halo. Mitä haluat? Olisko pärsintä tarjota? Eikö si... Joo, onhan sitä erikoistarjouksessa. Mitä? Voi vittu, mikä siinä on, kun vittu revolverilla yrittää vittu blindfireä, niin vittu ammutaan kyllä samaan tien. Sinä kun mä oon täällä ammu. Peli kertoo, että mä oon muuton läpi. Kirjaimellisesti. Mä oon muuton lippallisen ja kaikki meni luun läpi. Tästä tulee äijä, jonka muistan. Just siihen tähän tulilinjalle.
mä saatan ainakin siellä alas. Varo sinun tyyppi. Kuol. Oi. Missä kaukana on noin botis muuten on? Missä kaukana on checkpointti? Check. Mä oon hirveesti innossa täällä kaulistaa vetämään. Toista kertaa siis. Joo, mikä monesta kertaa tähän on? Neljä. Se kertaa. Hei, tuolla se äijä. Mit... Mitä? Voi vittu! Miksi sä ammut sen? Minkä takia? Voi vittu! Kiitos, Para. Kiitos, mä muistan sua lämmöllä. Vittu. Missä nää on spoikin, mutta mä pidän tuon parkeraa. No niin, ja tervetuloa takaisin tänne murheen murtamaan. Mikä tää paikka on? Auto, ei, hautausmaa kun... Joo. Kaatu vaikka. Joku. Tähän paskaan. Ai. Älä kuole. No niin. Ja sato tähän alkaa. Jos mä vaan snaippailen. Tää on niin huonosti sen etenemismahdollisuus. Herran päästä kattä pitää. No mitä vi? Mä en mukaan sanonut tohon äijää kertaankaan. Laista lude. Nyt alkaa tätä käymään pidemmän päällä. Ärsyttäväks. Level up. Kras. Tähän vittu, kun sinä olit se tyyppi vielä, en muista. Se... Mulla on hyvä, mutta erittäin nyt muu. Kultakala muisti. Nyt mä odotan sen aikaa, että on reissu. Mä en ota mitään. Muist. Jähän se. Get over here. Niin, jos tulkaa tänne, päinhän on laisemmoinen. Mikä tänne ottaa duunia. Jee, level up. Tää rankki, miten nyt jää. Tää. Aani se äsken oli siis tota ases. Joo. Nyt tulee niinku rankin nousu. Joo. Älä kuole, hui. Älä kuole, please. Please, tee palvelus. Ei, nääkin osaa jotain. Oo, saahan... Ne. Se vaan niin älyttömän laiske ampu. Aini mä ulosin muuten sen, että joo, tää että mä kuolen näin helposti on jo tullut siitä.